Haloo. Haloo, mä oon niin... Moi! Mä laitetaan kenkiin. Ei nyt oteta kuvia. Mitkä teillä on fiiliksestä ykkösestä kymppiin, niinku nyt? Me vaan pois. Sit sä ihan jää. Vittu ne on kärttisiä. Ai on? Oh! Mitä vittu kello on 8? Kuka voi olla kärtti? Niin. Toi saa panna rauhassa. Totta kai sä saat panna rauhassa. Totta kai mä häiritsette koko ajan. No siis joku 8 tuntia. Pakko siinä ruveta häiriköimään sinne, että vittuun Larppa nyt. Mari, sunkin on vähän pakko tulla vastaan, että kun mä oon kuitenkin maksanut meidät molemmat. Sais mä yhden röökin joltain? Krapula tupakka. Larppa, et sä oikeesti tullu? Mä en mainitse yhtään mitään, ole hiljainen. Larppa, vittu sä oot huono. Jos meet Marjan Älä luokse nyt seuraavaksi. viitti, toinen yritti En varmaan. Marja ei... Eikä voi käydä... Se niin. Missä Marja nukkuu? Se vaan riitä. Joo, mut mä otan tosta yhden röydyttävän tupakan kyllä nyt.